Eli mulla nyt loppu nämä. Mutta mä koitan tehdä vielä tätä vähän pidemmälle tänne. Koitan laittaa. Ei, tossa on tämmönen kova kohta, ei pysty. Vähän. Ei mene. Mä laitan tähän hihnan. Mä laitan sen tälleen hienosti tähän solmulkiin. En saa kertoa muuta. Hui. Tuohon laitan sen kliksin tolleen. Siinä on tälleen. Tämmönen. Mä ajattelin, että tässä olisi portti. Nyt se aukeaa vaan näin. Tällä tavalla. Näin. Mietin, että täältä päästä olisi ehkä parempi aukosta. Se jää kato tohon roikkuu, kun tuossa on toi toinen. Näin.